Vanha päiväkoti, mikä tässä oli, niin oli sisäilmaongelmainen ja prosessissa mukana olevien toimijoiden kanssa sitten kilpailutettiin tämä ja omien vielä lisäehtojen mukaisesti, mitä haluttiin siihen, että saataisiin meille puupäiväkotit. Syksyllä laitettiin vasta kilpailutuspaperit käyntiin ja sitten purettiin vanha pois lokakuun loppuun mennessä, jos muistan oikein. Ja huhtikuun eka päivä oli meillä päiväkoti käytössä. Aiempi yksikkö tässä siinä oli tietynlaisia ongelmia, sisäilmaongelmia ja nyt on tämmöinen puhdas turvallinen yksikkö, jossa on raikas ilmanvaihto, niin se on koettu lasten ja työntekijöiden kannalta tosi hyväksi. Terveellinen puhdas ympäristö. Meillä on 4 ryhmää. Joka ryhmällä on oma lepohuone ja sitten on semmoinen toimintahuone, jossa on ruokailutila siinä samassa ja sitten meillä on ateljee, jossa voi askarrella tai tehdä taidejuttuja. Ja sitten on 2 ryhmällä on oma yhteinen eteinen. Ja lisäksi meillä on vielä tuolla ulkona semmoinen kota, mitä käytetään sitten lasten kanssa. Suunnitelmissa otettiin jo huomioon se, että tätä pystytään laajentamaan ilman, että tarvitsee tehdä isoja rakenteellisia muutoksia ja se on huomioitu talotekniikoissa ja se on nopea ja pystyy ilman sulkemista päiväkotiin laajentamaan. Tästä on tullut ainakin palautetta siitä ryhmiltä, että tämä on tosi hyvin äänieristetty, että jos on ovet kiinni, niin ei ole semmoista melua, mitä yleensä päiväkodissa aika paljon on, että tosi hyvin saadaan niin kuin pienryhmätoimintaakin ajatellen niin sitä melua vähennettyä. Elementiteillä niin tosi paljon Juhan kanssa tehtiin yhteistyötä ja meillä oli meidän käyttäjät täältä päiväkodilta niin Sirra ja Pinnassa mukana, että käytiin niiden kanssa sitä prosessia läpi ja niiden huomioita, että mitä tiloihin tulee ja se yhteistyö toimi hyvin. Suosittelen aito puupäiväkotia.